Pyhä äiti, säteilevä enkelien kuningatar, loistakoon tämän tunnusmerkin kautta siten, että se voisi olla valon lähteenä hänelle, joka sitä käyttää, ja siunaukseksi kaikkialle hänen ympärilleen. Vastaanota tämä pyhän maailman äidin medaljonki. Merkkinä virastasi muistuttakoon se sinua hänestä, jonka palvelukseen olet astunut. Niin tulee hänen valonsa loistamaan kaikesta palveluksesta, joka suoritetaan hänen nimessään.